lähtiessäsi itäkään sinun tulee rukoilla, että matka olisi pitkä. Täynnä seikkailuja ja kokemuksia. Laistrygonit, kykloopit, vihainen Poseidon. Älä pelkää niitä. Et tule koskaan näkemään mitään sellaista matkallasi, jos vain ajatuksesi ovat jaloja ja varjelet tunteita, jotka koskettavat ruumistasi ja sieluasi. Laistrygonit, kykloopit, vihainen Poseidon. Et koskaan kohtaa niitä, ellet kuljeta niitä sielussasi, ellei sielusi nosteta niitä eteesi. Sinun tulee rukoilla, että matka olisi pitkä. Kesäaamuin laskeudu satamiin, joita et ole koskaan aikaisemmin nähnyt, nauttien ihastunut. Sinun täytyy pysähtyä foinikkialaisten kauppapaikkoihin ja ostaa hyviä tavaroita. Helmiäistä ja korallia, meripihkaa ja norsunluuta, kaikenlaisia aisteja kiihottavia tuoksuvia öljyjä. Niin paljon kuin näitä vain voit hankkia. Sinun täytyy pysähtyä moniin Egyptin kaupunkeihin yhä vielä oppimaan niiltä, jotka tietävät. Sinun täytyy aina pitää Itaka mielessäsi. Sinne pääseminen on sinun päämääräsi. Mutta älä lainkaan kiirehdi matkallasi. On parempi, että se kestää monta vuotta. Ole vanha, kun ankkuroit saaren rantaan, rikkaana kaikesta, mitä olet kokenut matkalla. Sillä älä odota Itakan antavan sinulle rikkauksia. Itaka, on antanut sinulle loistavan matkan. Ilman Itakaa et olisi koskaan lähtenyt liikkeelle. Itakalla ei ole sinulle enää mitään annettavaa. Vaikka saari onkin köyhä, Itaka ei ole pettänyt sinua. Olet tullut viisaaksi. Olet kokenut. Ja silloin olet ymmärtänyt Itakan merkityksen.